Katos päivä, no mettäpä laitetaan. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Se teki sitten niin paljon kuin ratiitos käynnistä. Thank you.
Ridellin autokatsastus, hyvää huomenta. Voi vittujen kevää! Oot sä melkoinen seppä, jos sä teet jotain äänestä saa. Ei täs tuu mitään. Ei täs tuu jumala poikasi eikä mun ihan. Tähän auto on valmis paalattavaksi. Ei tällaista kannata edes korjata. Thank you.
Haista paska! No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Välillä se paistaa aarinko, sitten välillä suottaa vettä sattu. Niin ja sitten sen jälkeen tuot paistaa aarinko. Ja yölläkin on pimmeä, niin siltikin suottaa välillä sattua, vaikka on pimmeä. Vaikka on kesää, niin ajattelin, että luulisin, että kesällä paistaisi aarinko, mutta on pimmeä öisinkin. Ja sitten, oliko se nyt viime yönä, kun ukkonenkin vähän jyrähti, oliko se nyt siinä 3 aikaa, kun minä Virksela kävin siinä, niin silloin, kuulitko sinä, kun se vähän jutis? Aika kouvaa itse asiassa. Taas mennä ihan justissa sinne. No niin, tattista tämänkertaisesta. No, no.
voi nyt hyvän tähän, eikä sinun nyt siihen ois tarvinnut kusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtä pitempään? Voi helvetti. Katos päivä. No mittepä laitetaan. Voi voi, tuos mä en oo pillan tuo maijot kuoppii. Ei nää kesämykkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja... Joo, nähellään tuosta. Morjes.
sinä taas. Haista vittu! Vitu mulkku! Haista paska! Haista paska! Vittujen vittu! Vitu mulkku! Vitu mulkku! Vitun dorka! Vitu mulkku! Mm-hmm.